Moro kaikille, Andy Pyro tässä näin. Kaikki luultavasti tietää ja tunteekin nytten, ketkä tätä videota kattavat. Suurin osa ainakin. Yhdessä kahvitauko-videossa käsiteltiin sitä, että mitä videoita mä tekisin nyt jatkossa, mistä mä puhuisin, koska mulla oli blackout. Niin sieltä yksi ainakin aihe tuli esiin, jonka mä nyt kerron tässä matkalla kauppaan. Mä pystyn kotiin jäädä, siinä on tyttö todella väsynyt, huuto on aivan niinku... Ihan mistä tahansa sanoo, niin mikä ei kelpaa. Niin aiheena, kun mä täytin 18. Kyllä. Minäkin olen täyttänyt joskus 18. Ja mulla se oli vähän ehkä erilainen 18-vuotis setti, koska silloin vasta mun elämä alkoi. Tai sillain, jos te kässäätte, mä pääsin perhekodista virallisesti kokonaan irti. Mä olin täysin omilla jaloilla, en ihan täysin omilla jaloilla, mutta silti kuitenkin. Ja ihanaa aurinkokin tulee. Eli vuosi 2008. Mä olin 2008 helmikuussa perhekodista ja olen päässyt itsenäistymään. Itsenäistymisasuntoon, eli perhekoti kustanti asunnon. Ja he maksoivat siitä vuokraa. Eli mun ei tarvinnut vielä kuitenkaan niitä hoitaa. Eikä kovin paljon ruokaakaan tarvinnut itse ostaa. Mut se oli hyvä juttu. Se antoi siihen aika paljon niinku etumatkaa sitten siihen asumiseen itsessään. Mutta on yksi asia, minkä mä muistan kaikista parhaiten sitä koko hetkestä, kun mä muutin sinne omaa asuntoa. Kuinka helppoa elämä oli. Siis mä olin tullut perhekodista, jossa mä olin täysin sääntöjen, siis niin tiukkojen sääntöjen sidoksissa, että sä et saanut tehdä mitään niin itse melkein. Ja sitten kun mä pääsin sinne omaan kämppään, mä muistan kun mä vaan pyörittelin mun päätä siellä, että siis mitäs nyt tehdään? Että mulla ei ollut niitä ohjaajia siinä niskaa hengittämässä tai perhekodin pitäjiä ja silleen niinku käskyttämässä tai tälleen. Mun piti niinku, mä sain periaatteessa tehdä mitä vaan. Mä sain, tai siis, no en nyt ihan mitä vaan, mutta kyllä te tiedätte sen pointin. Siis voitte kuvitella kuinka fiiliksissä mä olin. Mä olin päässyt vihdoin 10 vuoden perhekotireissaamisen jälkeen ja laitosreissaamisen jälkeen. Mä olin päässyt siihen omaan kämppään. Se oli niin kuin jotain niin sanoin kuvailematonta. No tosiaan siis se oli helppoa mulle, koska mä olin tottunut siihen. Mä ehkä vähän siis otin tilaisuudesta varkaan. Mä en ehkä siivonnut kuitenkaan joka viikko ja näin edespäin. Tiskit piti hoitaa kyllä ja muuta, mutta silti se oli vähän, se oli niin outo tunne. Itessään siinä sitten kyseisenä samana kesänä se mun 18-vuotis synttärit, mitkä tapahtui, niin ne oli vähän semmonen, että kun mulla oli siinä, mä oon syntynyt 3. heinäkuuta ja keskellä kesää. Ja viikko ennen mun syntymäpäiviä Maria menehtyi, eli silloin ne mun tyttöystävä menehtyi autokolarissa viikko ennen mun synttäreitä. Se laski niinku meikän sen koko sen kesäfiiliksen aivan niinku alas täysin. Sille ei voinut, mä lähdin Helsinkiin. Mä vietin Helsingissä muutamia päiviä. Mut yksi asia pelasti mut siltä oikeesti ihan vaipumiselta oli kaverit. Mä viikon päästä siitä kolarista mä tulin Helsingistä takaisin mun synttäreille, koska kaverit halus juhlia synttäreitä mun kanssa. Ja se auttoi. Se lähensi tosi paljon niinku sitä mun uutta kaveripiiriä, koska mä en ollut tuntenut näitä ihmisiä kuitenkaan edes 1.5 vuotta melkein. Niin se lähensi niinku sitä meidän Utajärven kaveripiiriä todella paljon, että mua tuettiin niinkin paljon, mitä silloin kaverit tuki mua. Ja mä oon siitä ikuisesti kiitollinen. Se muutti mun elämää todella paljon. Ja
siitä sitten mä lähdin pikkuhiljaa, vaikka se onkin lyhyt aika, niin siinä meni useita kuukausia ennen kuin sitten kuitenkaan siitä noustiin, mutta mä pikkuhiljaa mä sain kesästä kuitenkin aika paljon irti, vaikka oli tapahtunut ihan hirveet. Et se oli niinku se vähän tästä paikkaa, kun tuohon viereen halui tulla joku. Ei se tulekaan. Hyvä. Kehtaa tätä nää vetää tossa suoraan ees. Kyllä se vittu tulee tuohon viereen. Ei jumalauta. Parkkipaikka ihan tyhjä ja sitten tää apina tulee tuohon saatanan pakun kanssa tuohon noin. Sori. Tympiä. Jotain hajurakoa. Saamari. Yleisellä paikalla. Niin, no kuitenkin, se lähti siitä, se kesä kuitenkin saatiin kaverien myötä jotenkin pelastettua ja tehtiin paljonkin asioita siinä kesänä ja otin alkoholia, niin kuin 18-vuotiaan kuuluukin ottaa ja pidin hauskaa selvinpäin sekä alkoholin kanssa siinä kesänä paljon. Marjan muisto eli kuitenkin koko kesänä näin edespäin, että ei todellakaan se ei ollut mikään helppo juttu, mutta life goes on. Sen kun mä siihen asenteeseen kun lähti, niin se helpotti hyvin paljon. Eli siis neuvon yksinkertaisesti kaikille muillekin, jotka menettää läheisiä, niin sitten kun te pääsette siihen pisteeseen, että te pystytte antaa niin kuin silleen, että hei, että elämä jatkuu, vaikka tapahtuukin, että kaikille tulee paskaa niskaa jossain vaiheessa enemmän kuin tarpeeksi ajan myötä. Oli se huono maailma tai muuta, mutta nyt se vaan sattu, sinä kesänä tulee mulle. Ja 18-vuotiaana, mä kävin Pipefesteillä, mikä oli mun hirvein kokemus ikinä festareista. Se oli siis semmonen, että sun piti aamulla herätä vaan juomaan raakaa viinaa, että sulla pää kesti olla siellä, koska siellä kelit oli aivan järkyttävät. Siellä satoi vettä koko ajan, teltat ui vedessä ja se oli kyllä jotain niin hirveet settiä. Siinäkin, sekin oli kokemus. Nuorena pitää kokeilla. Ja mä sitten vietin ihan normaalia, kunnes mä sitten siitä 8 kuukautta myöhemmin aloin seurustelemaan mun nykyisen naisen kanssa. Ja sitten Andyn rillumireissu loppu aika nopea ja se jäi siihen. Mulla on hyvin lyhyt ollut se mun 18-vuotis rellestysaikakausi. Mutta kyllä, se muutti mun elämää todella paljon, kun mä täytin 18. Mulla oli perhekotihommat loppu silloin. Tapahtui paljon huonoja juttuja, mutta tapahtui paljon hyviä juttuja. On huonoja hyviä muistoja 2008 vuodelta. Ja niitä muistellaan kuvia ja kaiken muunkin mukaan. Siinä on vastaus sillä, joka kysyy, että miten, millaista oli, kun mä täytin 18. Eikä tästä, mä lähden nyt ruokakauppaan. Nähdään seuraavan videon parissa, joka mahdollisesti on Silver biisi. Kyllä, Silver biisi, jonka mä sain tänään valmiiksi. Se on vähän lyhkäinen biisi, mutta kyllä te varmaan tykkäätte siitä. Mun pitää yrittää editoida ja tehdä siihen semmonen peliaiheinen musavideo. Nähdään siis. Morjens.